Hyvää päivää Ismo Koponen fysiikan osastolta, aiheena systeeminen ajattelu ajattelun taitona. Itse olen fysiikan professori, vastaan meidän fysiikan aineenopettajien koulutuksesta ja siinä yhteydessä systeemisen ajattelun taidot on noussut yhä keskeisemmäksi ja tärkeämmäksi osaksi meidän opettajien koulutusta. Fysiikassa perinteisesti on hyvin pitkälti ajateltu asioita reduktionistisesti. On pyritty analyyttiseen, rationaaliseen ajatteluun, jossa tunnistetaan osatekijät ja osatekijöiden väliset yhteydet. Ja se on hyvin luonnollinen tapa lähteä tutkimaan systeemeitä, ajattelemaan, miten systeemit käyttäytyy, kun systeemi koostuu erillisistä osista, vuorovaikuttavista osista. Ja tämä on tietysti hyvin tärkeä tapa ajatella asioita, kun asiat on monimutkaisia, kun asiat on kytkeytyneitä, kun meillä ei ole kovin tarkkaa tietoa sitten siitä, millä tavalla eri osatekijät vaikuttaa toisiinsa. Silloin meidän täytyy yksinkertaistaa systeemeitä. Jossakin mielessä kompleksiset systeemit, jotka on fysiikan kannalta niitä keskeisimpiä systeemeitä, joissa systeemistä ajattelua tarvitaan, on mielenkiintoisia, koska perusidea on yksinkertaistaa, idealisoida, tehdä yksinkertaisia systeemeitä, joissa säilytetään kuitenkin se kompleksisen systeemin perustavanlaatuinen monimutkaisuus ja kytkeytyneisyys. Nämä tämän tyyppiset ongelmat on hyvin keskeisiä meidän energiataloudessa, ekosysteemeissä, ekodiversiteetissä, myöskin sosiologisissa kysymyksissä, ja ikävä kyllä viimeiset 2 vuotta on hyvinkin konkreettisesti tuoneet esiin sen, kuinka vaikeita monet kytkeytyneet ongelmat on. Meidän pandemiassa on kysymys yhtä aikaa lääketieteestä, farmakologiasta, sosiologiasta, yhteiskunnasta, liikenteestä, logistiikasta. On hyvin vaikea tunnistaa, mitkä kaikki osatekijät vaikuttaa siihen systeemiin, millä tavalla ne on kytköksissä. Kysymys ei ole monimutkaisuudesta, tuoda yhä lisää ja lisää monimutkaisia asioita, vaan tuoda oleelliset, mahdollisimman yksinkertaiset, idealisoidut kysymykset ja asiat esiin ja tunnistaa niiden väliset yhteydet. Minkälaista on se systeemin dynamiikka, kuinka se käyttäytyy, millä tavalla siihen systeemiin voidaan vaikuttaa ja millä tavalla sitä systeemiä voidaan muuttaa. Näihin fysiikka on tarjonnut mielenkiintoisia uusia näkökulmia, ja itse asiassa viime vuonna fysiikan Nobelin palkinnon yksi saajista oli uran uurtaja systeemiteoriassa, systeemisessä fysiikassa, kompleksisissa systeemissä ja dynaamisissa systeemissä Giorgio Parisi, joka on myöskin uran uurtajia siinä, että millä tavalla ilmakehätieteissä ja ilmastotieteissä on systeeminen mallintaminen, systeeminen ajattelu yhä keskeisemmäksi tullut näkökulma. Ja millä tavalla fysiikkaa metodisesti voidaan hyödyntää siinä. No nyt tietysti usein kun puhutaan systeemisestä ajattelusta, me korostetaan sitä, että se auttaa ratkaisemaan niitä suuria ongelmia, niitä ongelmia, jotka on keskeisiä yhteiskunnassa. Se on hyvä näkökulma ja se on tärkeä näkökulma, mutta vielä parempi näkökulma on se, että kuinka systeeminen ajattelu voisi johtaa meidät parempaan yhteiskuntaan, jossa niitä ongelmia olisi vähemmän ratkaistavana. Tietty suunnitteluperiaate, joka ottaa huomioon jo pitkällä aikajänteellä ja hyvin pitkällä näkemyksellä sen, minkälaisia ratkaisuja tarvitaan tulevaisuudessa, millä tavalla ne ratkaisut vastaa tulevaisuudessa kohdattaviin uhkiin. Ei pelkästään siihen, mikä liittyy vaikkapa sanotaan energian, liikenteeseen tai logistiikkaan, mutta myöskin politiikkaan. Tämä meidän 20-luvun alku näköjään tarjoaa meille aika paljon erilaisia systeemisen tason ongelmia, joista voisi väittää, että ne olisivat olleet vältettävissä, jos olisimme olleet riittävän kauaskantoisia, olisimme nähneet tarpeeksi kauas ja olisimme osanneet ottaa huomioon sitten ne asiat, jotka vaikuttaa tapahtumiin ja siihen, miten tapahtumat kytkeytyy. Ilmastonmuutos on eräs tunnetuimpia, vanhastaan tunnettuja esimerkkejä systeemeistä, siitä missä tarvitaan systeemisen ajattelun taitoa. Myöskin esimerkki siitä, millä tavalla fysiikka on aikojen kuluessa
vaikuttanut siihen, miten me ajatellaan systeemeitä, miten systeemi tunnistetaan, mitkä tekijät vaikuttaa sen systeemin dynamiikkaan. Jo 1800-luvun loppupuolella Svante Arrhenius ja John Tyndall käsittelivät kysymystä, miten fossiilisten polttoaineiden käyttäminen tulee vaikuttamaan ilmaston lämpenemiseen ja siihen, millä tavalla lämpö jää ilmakehään. He tekivät siitä hyvin perusteellisen analyysin. Voidaan sanoa, että jo siinä vaiheessa oli hyvinkin pitkälle menevä näkemys siitä, mitkä fysikaaliset prosessit kytkeytyvät ja millä tavalla ja mitkä tekijät vaikuttavat sitten oletettavissa olevaan, tulossa olevaan ongelmaan, joka syntyy fossiilisten polttoaineiden käytöstä. Kysymys ei silloin oikeastaan ollut systeemisen ajattelun taitojen puutteesta tai kehittämättömyydestä. Kysymys oli pikemminkin kyvyttömyydestä tai haluttomuudesta ottaa huomioon niitä seikkoja, joita tutkimus ja silloin paras ymmärrys tuo esiin ja miten se ennakoi tulevaisuutta. Tämä ongelma ei tietysti ole poistunut minnekään. Edelleenkin tiede tuottaa paljon tietoa, joka olisi hyödynnettävissä, mutta sitä tietoa ei välttämättä haluta hyödyntää tai sitä ei osata hyödyntää tai siihen ei luoteta. Tämän takia mielestäni tarvitaan systeemisen ajattelun taitojen kehittämistä kaiken tason koulutuksessa, ei pelkästään tieteessä, vaan yleissivistävässä koulutuksessa, koska se avaa ikkunan siihen, millä tavalla tieteellistä tietoa käytetään, miksi tieteellinen tieto on epävarmaa, mutta kaikessa epävarmuudessakin se on parempi pohja systeemisten tason ratkaisujen ennakoimiselle, puuttumiselle niihin, kun ei minkäänlainen tieto. Systeemisen ajattelun ja systeemiteorian tarkoitus ei ole tunnistaa jotakin olemassa olevaa ajateltua parasta mahdollista ratkaisua, vaan sen tarkoitus on tunnistaa mahdolliset ratkaisut, niiden vaikutukset ja mahdollisuudet puuttua niihin ratkaisuihin ja ottaa myöskin huomioon se, että aina ratkaisua ei välttämättä ole ja siitä huolimatta joudutaan jollakin tavalla tulemaan toimeen senkin tilanteen kanssa. Kysymys on myös resilienssistä. Systeeminen ajattelu johtaa ymmärrykseen resilienssistä, mitkä on systeemin haavoittuvuudet, miten niitä voidaan paikata. Jotkut niistä voi olla välttämättömiä, niitä ei voida välttää enää siinä vaiheessa, kun ne tunnistetaan. Mutta parhaimmillaan kuitenkin tuo systeeminen ajattelu auttaa tunnistamaan mahdollisia toimintastrategioita, kuinka selvitä siitä huolimatta tulossa olevasta tilanteesta. Noin yksinkertaista voisi sanoa, että se missä systeemistä ajattelua nykyyhteiskunnassa tarvitaan ja myöskin luonnontieteissä on se, että se estää meitä panemasta niin sanotusti päätä pensaaseen, ottamaan vastaan sen tulevaisuuden, joka on tulossa ja toimimaan niissä reunaehdoissa, jotka tunnistetaan ja tiedetään. Tämän takia mun näkemyksen mukaan me tarvitaan systeemistä ajattelua myöskin opettajan koulutuksessa, jos me halutaan yleissivistävää koulutusta, jossa systeeminen ajattelu ja kompleksisten asioiden tunnistaminen ja niiden kanssa toimiminen tulee ymmärretyksi ja tulee arvostetuksi. Me tarvitaan yleissivistävällä tasolla ymmärrystä systeemisestä ajattelusta taitona. Tähän paras ratkaisu nähdäkseni on opettajan koulutus ja sitä kautta se vaikutus, joka tulee sitten myöskin koululaitoksen tasolla. Myöskin voidaan ajatella tietoa sinänsä systeemisenä rakenteena. Ihmisen tieto asioista, jota ihminen käyttää ratkaistessaan ongelmia, suunnitellessaan toimintaa, on myös systeemi. Se on tiedon systeemi, jolla on rajansa, jolla on ulottuvuutensa ja jolla on käyttöarvonsa, mutta täytyy tuntea, mikä se tiedon systeemi on, miten sitä voidaan käyttää, kuinka se toimii monitieteisissä kokonaisuuksissa, millä tavalla käsitteet siirtyy toiselta alueelta toiselle alueelle, mikä on niiden käsitteiden käyttöarvo, kuinka niitä voidaan käyttää johdonmukaisesti niin, että emme kuvittele liikaa, mitä tiede voi ratkaista ja millä tavalla, mutta ymmärrämme, että on monia asioita, joita se voi ratkaista ja joita se voi ratkaista myöskin kestävästi. Siksi tarvitaan systeemistä ajattelua ajattelun geneerisenä taitona. Se on osa johdonmukaista, perusteltua, tieteeseen perustuvaa ajattelua, joka on kattavaa, kokonaisvaltaista, rationaalista ajattelua.